Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Tällä kertaa on jälleen aika esittää kysymys, mikä ihmeen? Eli jälleen käsittelyssä tämä videosarja Mikä ihmeen, joka siis käsittelee hieman erikoisempia tai lyhytaikaisia elokuvaformaatteja tai formaatteja, joita ei enää ole tänä päivänä elossa. Käsittelyssä on siis kaiken näköisiä, ehkä jo unholaan jääneitä fyysisiä elokuvaformaatteja. Ja tällä kertaa käsittelyssä on Video 2000 tai VCC, jona se myös tunnetaan. Formaattina tämä julkaistiin 70-luvun lopussa ja se kilpaili VHS ja Betamaxia vastaan, jääden lopulta niiden jalkoihin. Tästä hieman lisää jaksossa. Ja kuten myös aiemmin, niin on aika esitellä tietenkin videolla myös omaa kokoelmaa, joka on hyvin pieni, kun kyseessä on Video 2000. Se on jopa niin pieni, että mennään täsmälleen samalla kaavalla kuin Betamaxissa, eli meikäläisellä ei ollut ainuttakaan Video 2000 kasettia ennen, kun sitten nyt ostin sellaisen huutonetistä. Jäätävän kokoinen paketti, tänne mahtuisi varmaan ties kuinka monta leffaa. DVDtä tämmöiseen boksiin menisi varmaan parisenkymmentä heittämällä. Mutta tästä saadaan samalla myös pikku unboxaus, kun meikäläinen tänne avaa. Ja eihän tämmöstä mikä ihme videota voi tehdä, jos ei ole edes yhtä kyseistä formaattia esiteltävänä. Koska ne harvinaiset on vähän sellaisia ehkä, että moni ei tiedä, välttämättä edes kuulu aikaisemmin tällaisesta formaatista kuin Video 2000. Hauska nimi, kun miettii siinä nähden, että tosiaan 70-luvun formaatti kyseessä. Tämä on tämmönen jäätävä boksi ja sieltä löytyy papereita ja kaikkea. Ja sitten sieltä löytyy pohjalta Video 2-tonninen. Kyseessä on elokuva The Executioner. Ja tää on tämmönen Hollanti-versio. Ellen nyt täysin väärässä on, niin Video 2-tonninen ei hirveän yleinen ollut meillä Suomessa. Oliko suomalaisia julkaisuja tai laitteita ollenkaan meillä hirveästi, joten sen takia tämmöistä ei ihan helposti löydy. Yksi kappale huudossa oli kuitenkin myynnissä ja kyseessä siis hollantilainen versio. Tää on tämmönen oikein kunnon niinku jötkylä kasetti. Tää on tämmönen paksumpi kotelo. Hauska. Tää on pyöreä tää kotelo täältä ja tää ei ole ihan mikä tahansa kotelo, vaan tämmönen vähän nahkasen tuntunen täältä reunoilta ja totta kai vanha kuin mikä, niin ei tää kauhean hyvässä kunnossa ole. Mutta mua huvittaa se, että kun tätä katsoo, niin täällä on VHS-logo. Siihen on vedetty pikkuruinen sininen tarra päälle. Tää ei ole VHS, vaan tää on VCC, mikä on tonne ylös pistetty. Videoland lukee tuossa, joten olisiko semmosen levittäjän leffa sitten, tai kenties video vuokraama kuin Videoland. Videoscreen saattaa olla julkaisija. Ja otetaan tuolta vielä esille oikein kotelo auki. Tosiaan tämmönen oikein niinku, hauska tämmönen vähän niinku nahkasen tuntunen tai tämmönen. Ja sieltä löytyy kasetti. Eli VCC 240 lukee siellä ja otetaan se pois kotelosta, niin näkee vähän paremmin. Mä en ole ikinä itsekään pitänyt tämmöstä ennen käsissäni edes. Tämän näköinen. Muistuttaa vähän C-kasettia, mut pirusti isommassa koossa. Koko luokka on VHS-kasetti, Betamaxi, sitä luokkaa. Tässä nyt sopivasti ei ole semmoista yhtään, että voisi verrata. Ja tää näyttää siltä, että tää olisi niinku ihan itse nauhoitettu.
Mutta tossa tosiaan lukee VCC ja sitten alhaalla lukee vielä erikseen Video 2 tonninen. Ja tässä on nämä tämmöiset tutut kelat ja nauha näkyy tossa noin. Tai nauhat. Ja tätä ei saa auki täältä ylhäältä ainakaan ihan helpolla. The-Executioner. Pistetään se koteloon ja katsotaan, saako se sinne napsahtamaan mitenkään järkevästi takaisin. Sai. No niin. Eli tosiaan Video 2000 VCC. VCC eli Video Compact Cassette oli formaatti, jonka Philips ja Grundig kehittivät kilpailemaan JVC luomaan VHS ja sitten Sonyn Betamaxia vastaan. Video 2000 tuli markkinoille siis vuonna 1979 ja sen markkinointi lopetettiin vuonna 1988. Eli tommonen 10 vuotta. Vuonna 1984 Philips tunnusti tappionsa alkaessaan valmistamaan VHS-nauhureita. Siinä yhteydessä yhtiö lupasi, että Video 2000-tekniikka valmistusta jatketaan 80-luvun loppuun, mutta koska he lopetti sen sitten jo 88, niin se ei ihan pitänyt paikkaansa. Video 2000 oli monissa teknisissä ominaisuuksissa VHS ja Betamaxia parempi. V2-tonninen käytti kääntökasettia, jolloin yhdelle kasetille pystyi nauhoittamaan kumpaankin suuntaan. Yhden puolen tallennuskapasiteetti oli 4 tuntia, joten yhteensä yhdelle nauhalle pystyi tallentamaan 8 tuntia videomateriaalia. V2-tonninen pystyi tallentamaan dataraidan ja videoraidan oheen. Nauhureissa oli edistyksellinen kohinan eli nauhasta johtuvan suhinan vaimennus. V2000-nauhuri pystyi kelaamaan nauhan haluttuun kohtaan, kun nauhurin syötettiin kohdan aika. Dynaamisen raidan seurannan eli Dynamic Drag Following ansiosta V2-tonninen ei tarvinnut lainkaan kuvan kohdistussäätöä, mitä taas vanhoissa VHS-nauhureissa oli säädettävä käsin, ja uusissa säätö tapahtuu automaattisesti. Dynaamisen raidan seurannan ansiosta kohdistus ei mennyt pieleen kuvallisessa pikakelauksessakaan. Tähän Betamax ja VHS eivät koskaan pystyneet vastaamaan. Eli sen takia ehkä tälle annettiin hienosti nimesi Video 2-tonninen 2000. Se oli 2000 kovaa ajatusta tulevaisuutta. 70-luvulla, 80-luvulla 2000 oli niin kaukainen tulevaisuus aina, että kaikki nimettiin 2000. Myös tämä formaatti. Formaattisodasta siis. Video 2-tonnisesta tuli formaattisodan ensimmäinen häviäjä, kun V2-tonnisen nauhureiden valmistus loppui 88. Betamax seurasi pian perässä tästä Betamax-jaksossa juttua, ja VHS tuli sitten kotimarkkinoiden numero 1, se mitä meillä myös eniten täällä Suomessa törmää. V2-tonnisen epäonnistuminen saattoi johtua osittain myöhäisestä markkinoille tulosta verrattuna VHS ja Betamaxiin. Markkinoille tuloa olivat hidastaneet DTF-järjestelmän kehitystyössä ilmenneet ongelmat. V2-tonnisella oli tekninen etumatkansa ohella varsinkin markkinatilanteen liittyviä heikkouksia VHS ja Betamaxiin verrattuna. Philipsin aiemmat kasettiformaatin VCR:n heikko tahdistuvuus vaikutti asiaan, vaikka kuva niissä olikin hyvä, kunhan se vaan vakavoitui.
Betamax-videokamerat saapuivat kauppoihin ensimmäisenä. VHS ja Betamaxi markkinointiin ympäri maailmaa, kun taas Video 2000 markkinointiin pääasiassa Euroopassa, tosin myös hieman Afrikassa ja Argentiinassa. Eli ainut Amerikan mantereen maa, missä tätä markkinointiin oli Argentiina. Ja tämä oli yksi syy myös siihen, että minkä takia V2-tonninen ei sitten hirveän hyvin pärjännyt tässä formaattisodassa. Ja VHS ja Betamax oli vakiinnuttanut paikkansa markkinoille, koska niillä oli jo saatavilla näitä valmiita nauhoitteita. Ja VHS ja Betamax nauhurit, eli soittimet, olivat myös luotettavampia kuin Video 2-tonnisen. Tässä siis tällainen pikainen mikä ihmeen jakso VCCstä, eli Video 2-tonninen, Video 2000 formaatista. Ja kuten sanottua, niin yksi kappale meikäläisen kokoelmasta löytyy nyt. Se on tämä Hollantin julkaisu elokuvasta The Executioner. Ja Suomessa ei tietääkseni pahemmin Video 2-tonnista ole ollut. Saattaa olla, että jossain vuokrakäytössä on ollut. Laita he kommentteihin. Tiedätkö sä paremmin Suomen Video 2-tonnisista? Miten paljon Suomessa on ollut tai onko ollut ollenkaan? Vai onko tämä niinku enemmänkin muun Euroopan formaatti? Tämä oli tämmöinen lyhkäinen jakso tästä, koska ei tässä nyt ole paljon esiteltävääkään enempää kuin meikäläisellä tämä yksi vaan oli. Hei, laita kommentteja. Löytyykö sulta Video 2000 kasetteja, eli VCC-kasetteja? Oletko sä kuullut koskaan tästä formaatista? Keräiletkö sä näitä? Tai mikä on semmonen oudoin formaatti niin sanotusti, mitä sulta itseltään löytyy? Tai kerätkö outoja formaatteja? Vai tyydytkö ihan vaan nykypäivän DVD, Blu-ray, 4K-levyihin? Tai onko niin, että Laserdisc on ainut oikea? Vai onko sulle ainut oikea kenties Video 2000 formaatti? Laita kommentti. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältöä, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffoja ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjat fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan.
Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffoilu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.